Moi, mä oon Mika Niemi, verkkokauppias, ledvalot.fi, grillikauppa.com. Mun vinkki kansainvälistyvälle verkkokauppialle on miettiä, haluatko sä globalisoitua vai haluatko sä lokalisoitua? Haluatko sä tehdä natiivilla kielellä kyseessä maassa kauppaa vai haluatko sä tehdä globaalin pienen niche-bisneksen, jonka sä optimoit englannin kielellä toimimaan kaikissa maissa? Nämä kaksi vaihtoehtoa määrittää sun strategiaa merkittävässä määrin, kun sä mietit toimenpiteitä kansainvälistymiseen.